Ei ihmeitä aina synny. Mutta kyllä me kaikki me tehdään. Se on meidän tiimin työ saada aikaan uutta elämää. Jokainen ihminen, jokaisen tarina on aina omanlainen. Siksi pitää jokaisen hoidokin olla juuri omanlaista. Se oikea tiimi, oikeat keinot, oikea hetki. Onnistuminen on meille henkilökohtainen asia. Ollut jo yli 30 vuotta. Meillä on elämä tehtävänä. Felicitas Mehiläinen.